Nonni, meikäläinen Aakkebo, ja nyt ois taas tätä Dota 2 ja aloitellaan peli. Joo, me ollaan yksin. Joo, mun eka video ei onnistunut uppimaan, tai mä en onnistunut, koska mun puhelin lagaa jotenkin, ja mä upin tosiaan aina tällä puhelimella. Ottaa vähän kokista tästä näin. Niin hyvää kokista. Joo, tosiaan. Ja tällä kertaa mä otan semmosen tyypin kuin Juggernaut. Laitetaan kameraa vähän paremmin. Oipa. Ja tosiaan tossa tuommoinen. Ja muuten hei, nyt mä laitan valon päälle. Niin, kohta laitan valon päälle. Niin sanoin, että onko paremmin valonkaan vai ilman valoa, koska se on mulle tärkeää, koska mä en tiedä, miten työ näyttää paremmin. Joo. Et sanokaa sitten mulle tosiaan, koska mä tarvin sitä tietoa paljonkin. Joo. Eli se on tommonen. Ja on täältä. Eli siinä on valo. Et kummin työ näyttää paremmin. Et näkyykö valonkaan paremmin vai ei? Sanokaas mulle. Tää nyt mulla on nää iso palkkaus, niin näkyy ehkä vähän paremmin. Tolleen näkyy tolleen valonkaan. Nyt mä sammutan sen ja näkyyks tälleen paremmin? Kummin näkyy paremmin? Mä en tiedä. Mä tykkään itse pelata tälleen enemmän. Näkyyks tässä mitään? Yritän jotain näkyy. Laittaa kamera vähän paremmin. Noin. Joo, eli tää on vähän tämmöstä vaan Dota 2. Ja tosiaan itse pelaan tätä aika paljon. Ja tää on tosiaan noin 30 euron peli. Joo, ketäs mä oon täällä vastas? Dragon Fighter ja Dragon Knight ja Luna. Joo, Luna lähti karkuun, eikö siinähän se on? Sieltä tulee näitä tyyppejä. Odotan nyt meidänkin tyyppejä. No, nyt voidaan mennä hyökkäykseen. Mä otan ihan liikaa tämänkin. Tosiaan mä teen välillä noita kriittisiä iskuja, niin koska mulla on tämä skilli tässä. Kai tuo näette sen tää. Joo, kyllä teidän pitäis nähdä. En halua mennä tonne. Joo, mun puolella on tämmönen kuin Vanguard Spirit. Tuossa näkyy Juggernaut ja hieno kuva. Tässä on täällä itse Juggernaut. Tän näköinen se on. Joo, eli tosiaan mä en nyt saa sitä rahaa, ostako sen ihan tavaran. Mä en halua mennä tonne, koska sieltä mä kuolen ainakin. No tekee liikaa damakea. Your bottom tower is under attack. Look me in the eye. No se mun menee yleensä sille, että mä ainakin yhden kerran kuolen tässä lukkarilla. Ja mä oon täällä pelannut ennenkin. Tää on sille... Joo. Niin kuin mä sanoin äsken, mä ainakin kuolen yhden kerran. Toi oli kyllä aika huono... Tai tyhmä kuolema, kun... Ois pitänyt aikaisemmin lähteä karkuun. Nyt mä en tajunnut sitä. Tyhmä kuolema. Your bottom tower is under attack. Siinähän mä oon. Toi.
Tää on siitä hyvä, kun se tekee noihin kaikkiin damageen, jotka on tässä vieressä. It's fair. Paljon se maksaa? As you wish. Tossa. 950. No minä saan sen nyt. I bring my blade. Tässä alussa mä en tuu niinkään paljon hyökkäämään tohon tornit. Mut sitten lopussa mä tuun tappamaan näitä ihan helposti. Kyllä te sitten siinä lopussa ymmärrätte, mitä mä tässä puhun. Koska itse on pelannut tällä tyypillä enemmänkin. Niin kuin sanoin alussa kai. Piti ainakin sanoa. Mä en oikeastaan keksi mitään puhuttavaa tässä. Mutta hei, laittakaa sinne kommentteihin, mitä mä voisin puhua vaikka tässä. Koska se on aika tylsää varmaan teille kuunnella, kun mie vaan on tässä hiljaa ja pelailen. Ainakin mun mielestä on aika tylsää. Kattoo semmoista, jos ei puhuta mitään. Tower is under attack. Itse en ainakaan kattoo semmoista. Enkä katokaan kyllä. Ellei oo sit jotain käteviä tutoriaaleja, et miten tehdään se ja se. Tosiaan mä lähdin nyt karkuun, koska torni. Mut yksi juttu mä ärsyttää. Tää on jo level 4, taso 4. Ja on, kattokaa, onko se tehnyt yhtäkään hittiä? Ei. Ja mä oon tehnyt tässä koko ajan. Ja sit toisaan vaan kuulen levelet, mä en. Se on ärsyttää tässä. Et terveisiä Dota 2 tekijälle. Miettikääs nyt vähän ees. Ja mulla on nyt jo tonttu laskenut päässä. Kutsukaa ihan mitä haluaa. Mä oon kyllä nyt karkuun. Minäs täällä käydään. Ottaa vähän mana regenerationia. Koska täällä on 0.6 normaalista mana regeneration. Eli se on tosi vähän. Tosi hitaasti. Et melkein 2 sekunnissa tulee 1 mana täyteen. Niin miettikää nyt. Ja mie tarvin sit manaa suht paljon. Joo. Tosiaan mä keskityn tuohon vähän kameraan. Regeneration. The team. Joo, mulla ei oo mitään puheenaiheuttamia, vaan mitäs. Kuitan silmää ja säädän ihan mitä sattuu. Regeneration. The team. Seuraavaksi myös on Ring of Healthin. As you wish. Meppä voin mennä tänne, sit mä voin sanoa mitä mä en osta. Mulla tulee olemaan näitä 2. Eiku 2 joo. Sitten mulla tulee olemaan toi niinku nyt on jo. Sitten tämä paitsi vähän parempi muoto tästä. Ja sitten tämä ja tämä, niin silloin mä oon ihan ylivoimainen. Kirjaimellisesti ylivoimainen. Silloin mä tapan näitä ihan helposti. Kuolee mun yhdestä taijasta tommon yksi. Karkuun. Regeneration. Yeah, level up. Mä haluan tehdä enemmän kriittisiä iskuja. Tosiaan muilla tyypeillä ei oikeastaan pysty edes tehdä kriittisiä mun tietääkseni. Mut täällä pystyy sentään. Tossakin oli kriittinen.
Aina kun tulee semmoinen teksti tohon, niin silloin se on kriittinen. Semmoinen punaista. Nyt oli kriittinen. Siinäkin oltiin heti perään. Niin vitun manne. Harkoon! Your bottom tower is under attack. Mä vaan no niin kato, se on level. Nyt se on level 6. Your bottom Ja mä oon tower 5. is under attack. Ois kiva. Ja mä en oo vielä nähnyt kertaakaan, että se ois tehnyt jotain. Kysyn kertaakaan. Tower is under attack. Harkoon! Fight. Already moving. Mä menen tonne. Agreed. Run if you can. Yes. Eiku elämä. Your Heti kun bottom mä tower tekin is siihen under ekan attack. kiiskun, niin se hyökkäs minua. Ja mulla oli aika vähän HP:tä. Of course. Ja tosiaan mä en tuu striimaamaan, koska mulla ei ole mitään kuvausohjelmaa. Ainakaan vielä. Toistaiseksi. Roll. Heti kun mä saan 200 manaa, niin mä voisin hyökätä vaikka tohon. Ja ehkä saadaan tappakis. Tarvitse mitä. Mä näin hankkis semmo. Mä näin semmo. Tehetiin. Ja nyt että miksi sä kävit se, jos täältä tulee isompi kasa? En mä tiedä. Kuviks? Yeah. Pyörii vaan mun ympäri. Nyt mulla on tää pian regeneration. Yhdessä sekunnissa tulee 9,6 HP:tä. Aika lol. Tiu. Äsken. Toi ampu toho. Sit tää ampu tonne. Aika lolleloo. Mä pysyn tää sivustalle. No sit tää vaan säätää täällä jotain isompi level kuin minä. No kato on se pois. Noniin, nyt toi on jo taso 7. Mitäs mä oon? Mä oon taso 6. Voi idioottisen idiootti. Menepäs sinne. Ui. Se piti lähteä. Ostaa vielä yksi tämmönen maski. Mutta on sitten jossain vaiheessa myymätön. Roll. Profist. Swiftly now. Ui, lämmäs. Niin, nyt mun mana regeneration on vaan 1,8. Ja se on aika vähän.
Nyt on se parempi kuin 0,6. Stand and face me. Attack. You die. Practice comes threat. Mitäs se sanoo? Ne on tosi kossia. Yeah. Mä en taida ihan sinne mennä. Your bullet tower is under attack. Vedetään nyt pari hittiä tohon. Well, Mä oon jäänyt karkuun. I'm under attack. Antaa niitten taistella sen meikin on täällä. Kyllä tuo torni on melkein puolet menettänyt, mitäs täällä meni. Hän on taini. Seems fair. Seems legit. Tosiaan tahus. Juggernaut. Of course. Apua. Apua. Seems legit. Your bottom tower is under attack. What count runs? Already moving. Mä tuhoamaan tuon. Mutta se ei se nyt tuhoudu. Mutta aika kauas itse asiassa menee. Ja nyt karkuun. In time. Mitä siellä täällä teet, Taini? Väärä paikka, se pitää olla siellä kesken. Täällä on niinku näitä 3. Tosi kiva. Forward. Täällä on 3 näitä. 1. Sitten 1 on tuolla salasopissa. I fight. Ja sitten 1 lähti. Vissiin. Sitten Hain taas lähtee. Stop. That. Nyt mä säästän yhtä tavaraa. Vielä nyt tuhoamaan tän. The enemy's top tower has fallen. Niin just. Niin taas käydä. Strength is mine. Dickens. It missing top. Hello. Your death approaches. Missing top. Nyt on varmaan ihmetellyt, miksi mä en osta mitään. Koska mä säästän nyt tosi kalliiseen juttuun. Tää ei se tosi kallis on, mutta 4 tonni 100. Se on tosi hyvä tavara tälle jukkarille.
As you wish. Run immediately. Your middle tower is under attack. My power increases. So you say? Harkoon. Tästä tulee tällä kertaa vähän pitempi jakso. Ei kai se teitä haittaa. Ei se ainakaan mua haittaa. Kuvata mä voin tarpeeksi kauan. Saattaa tulla joku tunnin mittainen. Veikkaisin. Ei kai se teitä haittaa. Ei se ainakaan mua haittaa. Ai jumalauta. Sitten myöhemmin voi vaikka yksin tuhota tämmösen tornin. Mutta täällä on aika helvetin paljon elkkiä. Ja damagekki on aika iso. Kriittisesti tulee noin 700, 500 ehkä. Siitä tuli vissiin 4 kriittistä peräkkäin. En laskenut. Totta on. You are going to die. Kaksi kriittistä peräkkäin tuli tossa. Kohtahan mä saan sen jo. Your middle tower is under attack. Death dealer. Jumalauta Una. Oliko sun pakko tulla tänne? What coward runs? Missing top. Tää taas vähän kokista. Täällä tuli vähän. Tässä juon pillillä tölkistä. Ja mitä sä teet kiinnostaa, miten mä juon? Vaan sanoin vaan. Noniin. Nyt tuli just katsottiin rahasumman. Toi jo. Afar. Jaa. Tilus, taso 11. No. Tulihan se. Nyt jotkut tarkat saattaa katsoa, että mulla on 10.7 regeneration, elkkiä 26 regeneration manaa. Ja tuo on sille, että tässä on aika paljon juttuja. Esim. 12 vahinkoa, 16 voimaa, 16 ketterittää eli kaikki melkein.
15 hyökkäysnopeus ja 12% liikkumanopeutta. Tuossa on pätkäs. Niin jo, kun mä pelasin mun kaverin kanssa, niin siis mulla oikeesti, no ei, se oli mun eka video. Mä olin silloin mun kaveri tuli siinä lopussa tohon puheluun Steamin kautta. Niin oikeesti, mulla pätkäs sille, että niinku, siinä ei tapahtunut mitään. Mulla vaan seisoi se tyyppi vaan paikoillaan. Ja siis tää hitti tehon vastaan. Se oli nopea. Toi tuosta aika nopea. Stand and face me. Nyt on maha kipeä, kun just äsken söin. Niin vähän sattuu mahaan. Ja sit siinä yhdessä videossa, mä en oo varma kummas videossa oli, mutta jommaskummas videossa johti, että mennään pelaa Team Fortress 2. Mä menen keräämään vähän sakaa HP. Niin vähän HP mulla kato. Käy. Taas pieni juttu. Pilli pois. Your bottom tower is under attack. Kokis loppu. Your bottom tower is under Kokis attack. loppu. Eihän mulla ku 1300 HP. Ei paljon. Your bottom tower is under attack. Voi kusipää. Mitäs se vie sulle? Headdress. 2 kaikkia piirteitä. Palautumisliisa. Just. Mulla on paljon parempi kohta. Tosin mä vaihan nää maskit pois. Kohta puoli. No, anti tulla vaan. Noniin. Sinä menet tonne. Ja nopeasti, kiitos. Mulla ei oo paljon yhtään aikaa. Sä ostat mulle ton. No. Menis jo. Ja katsokaa, nyt tuo parantuu. Katsokaa. Hetki, pieni kohta tulee. Ring of Health. Nyt siitä tuli Resurrection. Or something. Tapetaanko Luna? I will answer. Tapetaan Luna. Melkein sain tapettua Dragon Knightinkin. Toi isku on niin hyvä, ja se oli tosiaan tämä isku tässä. Se on tosi hyvä. Practice comes strength. Silloin on aika helppo tappaa näitä tyyppejä.
Tosiaan nyt mulla on tonni 500 HP. Dire structures are fortified. Nyt mulla lakas. Kuhan netti ei katkennut oikeesti. Ei meidän netti katkes. Ei hitto. Ei hitto. Paska. Mut joo. Mä nyt kuitenkin jupin tästä noin puolen tunnin video. Meikällä on Aakeböi ja yhdistää uudestaan. Onnistuisko? Testaa vielä. Joo, ei onnistu. Mut joo. Muista tykätä, kommentoida ja subata. Eli tilata. Joo. Et se on nyt semmonen juttu, että hei hei.